Munaako herra ministeri tulee Forssan teatterissa ensi iltaan lauantaina 14. lokakuuta? Millainen näytelmä on kyseessä? No se on pikkujoulukauteen täydellisesti sopiva näytelmä. Se on farssin mestariksikin kutsutun Rei Kuunin teksti. Että se on niin klassinen ovifarssi kuin voi olla, että siinä valheet kasautuu ja tilanteet kuumenee ja vauhti kiihtyy koko ajan ja ovet käy ja teksti juoksee. Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Ja rutkasti naurua. Joo, kyllä. Kyllä se Reineissä on huomannut, että sanotaan, että vähän jännittää se, kun yleisö tulee, että miten pokka pitää, mutta keiköhän se tässä vielä ehdi. Kyllä. Sitten naurataan yleisön kanssa yhdessä. Niin, mahdollisesti näinkin saattaa käydä joskus. Miten sä esität siinä itse ministeriä? Millainen hahmo tää on? Sanotaan, että toivottavasti minussa ja Reino Viljasessa ei ole ihan hirveästi yhteistä. Muuta kuin ehkä se, että hänkin kyllä selviää tilanteesta kuin tilanteesta, mutta keinot voi olla vähän arveluttavia. Ministeri ajaa itsensä aika hankaliin tilanteisiin ja sitten tavalla tai toisella niistä yrittää livistää tai saada tilanteen näyttämään ehkä vähän paremmalta kuin mitä se oikeasti on. Ja esitykset tosiaan alkaa nyt lauantaina ja jatkuu tuonne joulukuun 8. päivään. 9. Joo. Ja esityksiä vissiin sitten, montako niitä yhteensä mahtaa olla? Taitaa olla 17. Joo. Mites lipunmyynti on käynnistynyt? Se on itse asiassa käynnistynyt aika hyvin. Tosi paljon ryhmiä on ollut kiinnostunut sekä Forssasta että Forssan ulkopuolelta, mikä on tietysti tosi, tosi ihanaa. Jos paikkoja haluaa, niin kannattaa olla liikkeellä äkkiä. No kyllä. Eli nyt kipin kapin lippukaupoille, että pääsee tämän mahtavan farssin katsomaan. Kyllä. Etenkin pikkujouluporukoille varmaan aika semmoinen sopiva näytelmä. No kyllä. Ja teatterihan voi tarvittaessa lähteä vaikka yksinkin. Ilman muuta. Tämä on semmoinen, mihin voipi tulla. Kyllä. Hyvä. Hei, ihan mahtavaa esityskautta ja potkuja pertsauksille ennen enskaa. Kiitos.